Nokia 701 Belle-käyttöjärjestelmällä. Tässä mulla on ensimmäiset valikot. Tässä pystyy rakentamaan eri valikkoja. Ja sitten ohjelmat voidaan järjestää kaikki tänne omaan kirjastoon. Täällä nyt on kaikki ohjelmat ja ne ohjelmat, mitä normaalisti käyttää useammin, niin niitä voi sitten käyttää täällä omissa näytöissään. Mutta keskitytään nyt tähän karttaohjelmaan. Eli Nokia toimittaa kartat ja sitten on vielä sääohjelma, sitten on kaupunkioppaat ja muita tällaisia vinkkiohjelmia ja myös julkisen liikenteen kaikki aikataulut ja bussipysäkit ja niin poispäin. Mutta siirrytään tuohon karttaohjelmaan. Eli meillä on käytössä ihan normaali karttapohja, jota voidaan pienentää ja laajentaa ihan sormien kanssa. Sitten meillä on myöskin mahdollisuus satelliittinäkymään tai sitten topograafiseen maastonäkymään. Mutta pysytään tässä ihan normaali karttamuodossa. Nyt me oltiin tehty tämä reitti Paippisten kahvilaan ja nyt voimme siirtyä tänne omaan menyyhyn. Tässä voidaan tehdä ihan osoitteen mukaan hakuja, ei reittejä, mutta päätepisteitä. Tai sitten täällä on, niin kuin normaalisti navigaattorissa on näitä valikoita. Mutta sen lisäksi niin meillä on täällä paikkoja, johon voidaan navigoida. Tai sitten meillä on omat reittikirjasto. Tämä reitti- ja paikkakirjasto niin päivitetään Nokian serveriltä ja silloin se muodostaa yhteyden serveriin ja synkronoi kaikki ne reitit, mitä me olemme tehneet PC:llä. Hyväksytään, kun kaikki reitit on siirretty, paikat ja muut tiedot, mitä tuossa siirretään. Sen jälkeen mennään tuohon itse kirjastoon, missä näitä reittejä on, ja otamme esille sen reitin, jonka olimme tehneet paippisiin. Tässä näkymässä me voimme sitten suurentaa ja käydä läpi karttamuodossa, miten reitti etenee ja miten me päästään sinne paippisten päätepisteeseen. Eli voidaan vielä tarkistaa, että reitti on oikea. Sen jälkeen kun olemme valmiita navigoimaan, niin täältä valitsemme sitten, että ajaminen voi alkaa, jolloin me siirrytään tähän ohjattuun muotoon, missä sitten tulee kaikki ääniohjaukset ja nuoliohjaukset. Tämän lisäksi me voimme aina palata. 50 metriä ja käänny oikealle ja sitten käänny oikealle. Aja 150 metriä ja käänny oikealle. Sitten voimme myöskin tästä menystä aina mennä takaisin myöskin ja tarkistaa, että minkälaisella reitillä me ollaan oikein menossa. Oikealle ja sitten
sitten käänny oikealle. Ja täältä me voidaan myöskään ihan käännökseltä vielä käydä läpi koko reitti. Poistutaan tästä valikosta ja pois ja otetaan esille ihan normaali kartta täältä. Voimme ottaa pisteen, missä me ollaan. Nyt jos me halutaan suoraan puhelimella tehdä reitti, niin asetetaan alkupiste ja otetaan valikosta lisätään reittiin, jolloin me saadaan reittipiste. Uusi reittipiste valitaan kartalta ja mennään siihen kohtaan, minne sitten ollaan menossa. Eli tuolta valitaan piste ja uusi reittipiste. Kartalta, noin. Ja mennään vaikka näitä pikkukatuja pitkin täällä Vesalassa. Sitten kun meillä on kaikki nämä reittipisteet ja lähdetään navigoimaan, niin ei muuta kuin painetaan navigointinappulaa. Voidaan valita joko kävelymoodi tai sitten ajomoodi. Ja valitaan tämä ajat tänne. Jolloin me saadaan ääniohjattu ja näyttöohjattu reitti, tätä suunniteltua reittiä pitkin. Voidaan vielä jokainen mutka vielä täältä tarkistaa ihan vetämällä, että se menee niin kuin me ollaan ajateltu. Voidaan myöskin siirtyä takaisin ja katsoa, että minkä näköinen se koko reitti on siellä, suurentaa ja pienentää. Eli hyvin joustava systeemi. Täältä voidaan vielä käännökseltä käydä kaikki käännökset läpi halutessa. Täällä on sitten asetuksia, reittiasetukset, varoitukset, värit, puheopastus, automaattinen zoomaus joko päällä tai pois, taustavalo aina päällä ja niin poispäin. Täältä voidaan toistaa myöskin, jos on jotain äänikomentoa, joka on jäänyt kuulematta, niin voidaan toistaa. Äänen voimakkuus voidaan säätää. Voidaan katsoa, että minkälainen liikenne on, onko ruuhkaisia paikkoja, pitääkö kiertää. Sitten saadaan myöskin 3D-muotoon, eli silloin se kääntää hieman tuota kuvaruutua. Siinä lyhykäisyydessä.